ihan se saa. Ei, niilläkin on Morgana Grace potissa. Koska tää on huhu pelle. Hoho. Kakaa. Meidän pitää olla meri silleen, sitten mennä puskassa toiseen ja mä menen edellä, sitten sä tulet silleen niinku hei, sä tulet seuraavan puskassa. Aika mulla onkin siivet, niin vittu, ei mä mikään kakaa! Sitten ne menee dragonille ja mä oon silleen kakaa! Ei sun kakaa saa. Ai voi voi voi. Niin ja Elli, nyt tulee taas näitä momentteja, että kumpa olisi nauhoitus. Mulla on nauhoitus. Voi vi... Miten vitussa oikeesti, aina kun tulee jotain tämmösiä, että jaa, jee, ei, väärä. Hetkonen. Eiks mä tehnyt Queenille item settiä? Okei, no ei voi mitään. Fuck. Ei tos voi. Juoksen. Vau, Fitle, kaunis ulti sulla. Se vaan seiso siinä. Silleen, että this is my ult, look out, bitches. Elli, sinä teet aika mukavaa lämää. Menkää, jappa. Ykkä tiimi. Toisista. Teemo, mene ja puskee. Nocturne on jossakin. Nocturne on kuollut. Se on Shanto, joka pelaa, ei? No pelkele, Shanto, tule tänne lähelle! Mikä toi Pantoni? Voi vittu. Elli. Mikä se, kun sä oot tulos tänne? Vittu, mulla menee hermot, onko siellä? Ei, se jäi niin lowelle! No jos mä oon tarpeeksi saa, jos sä oot siinä tappelemassa, niin se ei oo sitä. No mä sanoin, että tullaan, Pantoni. Sä oot vähän suus, mutta sä et sanoo, että sä olet siinä. Teleporttasin siihen ja... Ah, täällä hyvä! Täällä hyvä! Täällä hyvä! Ei mä tänne sinne pääse enää ajoin, se ehtii rekataan. Helppi. Se on täällä yhä! No, en mä voi tehdä asialla mitään.
on squishimpi kuin sinä, jos sä saa mut turret ja vaikka niinku yhdenkin hiskun mua, niin mä kuolen ihan turrettiin. Varma. No, ei huono. No niin, Geraltin kimppuun! Ei, jumakautta! Mitä?! Ei mitään helppoa. Voi jumakautta, se järä keikkuma taas. Ei! Ai! Tänä! Minions! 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 Miks sä ikinä käyttäisit flashin tohon kohtaan? Voidaan beittaa sitä jotenkin. Joo. Mullakin on se jotain. Kimppu. Tällin. Mitä? Jumakaan. Mä halusin vittu. Mulla on ulti. Älä pääse sinne. Ai mitä vittua?